Rakkaat maailmanmatkaajat, tänään matkakohteenamme on Pohjolan villi Länsi-Pori. Tässäks tämä nyt sit olla? No mutta ensi on hirveä haloo! Ja mitä sitten saarhat? Pari puutaloa vaan! Porilaisten varsin negatiivinen asenne asioihin periytyy siis näiltä ajoilta lähtien ja tarttuu hyvin nopeasti uudisasukkaisiin. Lähdiks sä sinkkuna matkaa? Eikö kaverit ilmoitti? Kivvelit ja kahvelit oli siellä täällä ja mä Sannin ja mä oli... Hei, poikki. Kontentaan! Ihminen alkeen totemuk! Und ich bin ein Totalkapital! Und ich liebe dich! Und ich habe Schokolade in meine Lederhosen! Konkurssi! Kyllä, konkurssi vaan hyvä keino. Saanen ehdottaa vielä paremman. Totta kai, joka olisi mikä? Tulipalo. Silloin luvassa lisää kommelluksia Pohjolan villistä lännestä Porista. Herra jestas, mitä isäskin siihen sanoo? Ja ainoa ja paras ystäväsi ja serkkus, Jari! Niin?